Mikäs paikka tää on ja miksi me ollaan täällä? Tää on Porvoon Street Bar. Tää on nimeltään Street Bar. Siis tää on ainoa kapakka, missä mä nykyään täällä käyn. Tää on siitä miellyttävää, että tää on tämmönen mukavan tunkkanen ja mukavan tunkkanen ja vähän kälyinen ja täällä on asiallinen henkilökunta ja täällä ei leiju semmonen väkivallan ilmapiiri. Tää on sellainen mukavalla tavalla sisäänpäin lämpiävä. Niin. Ainakin tee näyttää olevan kuuma. Joo, ja täältä saa väkevää siideriä, niitä kun juo 4, niin menettää moraalinsa ja itsehillintänsä. Onks Porvoo semmonen kaupunki, missä on taiteilija elämä? Mä oon 4 vuotta asunut Porvoossa nyt ja täällähän on taiteilijoita paljon, kuvataiteilijoita, kirjailijoita, näyttelijöitä. Monet on ikään kuin Helsingistä tulleita kulttuuriemigrantteja sillain, että tää on kuitenkin seutuna miellyttävä. Ja sitten täällä on, hintataso ei kuitenkaan ole sitä Helsinkiä vielä. Mä olen pitkään halunnut kokeilla pientalossa asumista. Ja sitten kun olen asunut edelliset 7 vuotta Lauttasaaressa, niin totesin, että mä en ehkä saa pientaloa Lauttasaaresta soittamalla rockia ja kirjoittamalla runoja. Ja esimerkiksi nyt, kun mulla on ensimmäistä kertaa elämässä niin sellainen tilanne, että mulla on vähän pihaa, niin mä olen nauttinut paljon siitä, että kun tulee kevät, niin mä menen pihalle kirjoittaa. Ja olen yrittänyt tehdä jopa biisejä siellä omenapuun alla, mutta se on vähän liian lepposa.